Turn girl, don't know where me. Tässä oli ihan liian paskat grafiikat, en mä pelata tätä. Au. Holy shit! Mä vittu mä söin ton karhu. Karhu kylmäks. No mit, mene nyt sinne. Alas pääsee ainakin. Mene sinne väliin. Osa, otat se tulla. No mä yritän vittu. Kiss me. Aha. Se oli helaa. Se oli pusu. Sä annet meille pusuun. Nice. Nice. Oi vittu. Oh, not this shit again. Oi vittu. Sä räjähdät. Helvettiä. Miksi? Pois sen luota. Älä huoli, mä oon kivi. Se nyt vittu auta yhtään. Mä oon kivi. No, mitä se tekee vittu? Sä räjähdät. Alla Hakvar! Alla! No miksei mä räjähdä? Mä tein edes lämää siihen vittu. Et niin. Mikä nyt sä oot kivi? Mikä mä nyt oon vittu? Sä oot kivi. Ei! Aa, nyt mä ymmärrän mitä tätä pitää käyttää nyt. Tällä tis näin. Fuck! Hei, sä pelasit vittu. No vittu! Kivi. Hei. Miten sateen varjos tulee tätä deep sea? Mitä? Sirp! Haluatko sä olla lintu? Ota lintu. En mä haluu. Sä oot lintu. Turpa kiinni. Nyt sä oot lintu vittu. Ammu meijät! Ei mä pysty tekemään, tää on ainoa asia mitä mä pystyn tekemään vittu. Onko täällä joku, onks toi... Pitääks toi sytyttää toi joku jo? Aa, se voi olla. Tämä näin. Sytytässä. Mä pystyn kiehumaan. Mäkin pystyn kiehumaan. Kiehuta yhdessä. Kiehu sit. Hei blokki! Hey guys, let's do some target practice on these fucking things right here. Vittu tuolla iso. Hei, miten meidän naiset? Miks se raahaa mummuja tota? Kato tää tälleen. Elvytä sitä. Anna siin sähköä. Defibrillate. Clear. Lääkin. Tässä on tulta. Holy shit! Oh fuck! Oh shit. Otetaan muijat, lähdetään karkoon. Onks se oikeesti, se on mun muija? Toi ollaan toi vittu teippinaamas. Joo. Oh, okei. Okay. Ehkä se on niin ruvai vittu! Oh Jesus Christ! Ei meidän muijat! Ei meidän muijat! Okei, lähdetään pois. Nom. Joku vitu prinssi Albertti vielä meidän tuijat. Missä sinulla kaikki pimpit pääs? No näette kyllä enemmän peppureja joku on mielestä. Missä sinulla kaikki anukset? En mä tiedä millasii pimpejä sä oot nähny, mut tota... Missä sinulla kaikki anukset pääs? Anuspäijän kyllä meidän muu. Vittu tää mun krokodiili on heikkinen. Epinen krokodiili. Tää on krokodiili. Mikä toi öljy? Aule. Se pasko! Tsiikatkaa. Ölleri tulee meidän päälle. Selvä. Et se kuoli. Tää oli aika... Death by diarrhea on kyllä aika hirveä bad way to go. Tää oli varmaan joku Afrikan pöllö. Mikä vittu tää birdi on? Mennyt vittuun. Se kerää sul niitä tota itemejä. Kerää vai? Joo. Mistä te tiedät? Mä näin kun se teki tää. Kleptomaani lintu. Rauskin paras ystävä. Kleptolintu tää tunnetaan myös. Kleptolintu. Kaverien keski kleptis. Niin kleptis! Kleptis. No niin, tarvitaan nyt pampi.
Mitä vittu? Mikä vittu ripulimetsä tää on? Nyt mennään Asteekkien kylään tai mikäli. Oi jumalauta, homokarhuvaara! Näyttää emo. Paskooks sekin nyt? Ei jumalauta! Räjähtävä ripuli! Kuka taas paskoo housuihin? Mitä hittoa? Ripulipeura. Siellä ripulipampi meni. Ripulipampi. That guy is fucking huge! Hi guys! Nyt ripuli! Miks mä oon sen päällä, josta lähtee paskaa? Mä tykkään tosta meidän lohikärmiä ja lintuystävästä. Ne on vaan tossa silleen. I guess I'll just hang out here. Tässä paskasatees. Mä tykkään kans tästä tota level designista. Täs, kato, tässä on käytetty tosi paljon värejä. Muun muassa ruskeeta. Ja täällä on niin sanotusti sisältä kautta. HAI! Hui hai. Aa, Älä kiusaa mua! Koukalla! Että vaan mua saatana! Hyppä järveen! Oh my god, tipu järveen, nice! Haluuks vaihtaa paikkaa? Tai no ei se tarvii, mä sanon vasen. Tiukka vasen, oi! Ei se nyt niin tiukka ollu. Nyt on tiukka vasen! Oh my fucking god! Oh vasen! Odotan nyt, Swag King tulee ihan just. Täällä on jo Swagetti Olognese valmiina. Swagetti Olognese, engage! Ai sä menit jo, kiitti et sä kerroit. Ei mä mitään. Mä kaaduin randomisti maahan. Tuu sisään siellä! Mä tuun vittu! Ei nyt pakoon nyt perille! Torch, let's fucking go, man! Oh my god, poisti auto! Se joku random sivil vaan silleen juokseen keskellä. Meidän perässä on jengi. Meidän perässä on myös Hulilutteri. Ja Tron jengi. Tron jengi, oh my god. Ollaan mennyt sille leffas. Joo, taas se Tron Legacy. Ei vittu, looking good man, looking good. Hei, haluutsä poliisi? Taas siitä. Vittu sä leis kauas. Vähän meni yli. Mitä se teit on? Eetä. Mitä? Heitin granaatin. Joo, jäi ihmeessä. Okei! Ei se mitään, mä autan sua. Ei se mitään, mä vedän näitä turvaa nyt. Oi, ole hyvä. Rippu yli. Anni. Kato meillä on puskuris joku mummo. What? No tehmä tempu. Mä teen tempu. Joo, tee tempu. Vähän grindasit siinä. Vähän spin grindi. Oliks toi nyt se frontside ollia? Tää oli nyt se, mä teen frontside ollia. Eikö, tää on tota dark slide. No. Kato, oi, melkein kickflippi. What? Näiks toi yks äijä vaan lensi meidän ohi? Kato tota! Näiks toi äijä? What? Näiks toi äijä? Joo, mut... What the fuck? Mitä sä tykkäät mun huivist? Eiks se oo ihanaa? Aika ihku. Mä tykkään, että toi sun toppi on siis niin lovely, oh my god! Ja toi hattu! Ja toi sun pyssy on kans tosi seksikää. Missä heidän hulilupteri meni? Meni viiloon. Don't fuck with the saints! Ai, okei. Okay. No ei, apeli. Ja täältä tapahtuu. Tää on vähän niinku meidän kämppä. Katso, mitä toi on high as fuck. He's in drugs. Yeah. Oota, mä piristin yeah. Sitä vähän. Oh my god! Ai. Älkää yrittääkö tätä kotona. Älkää yrittääkö tätä kotona, lapset. Täällä on joku muija meidän jengissä vissiin vai? Häh? Joo, mä soitin Showdill. Voi. Mä testasin, miten se toimii. Sieltä se tuli. Ai saatana! Kuin lähellä on liian lähellä. No älä koske! Sä oot ulkovuoros. Oh my god! Mikäs täällä? Alaste. Oh yeah! That's gotta taste bad. Face the might of my penis! Oh! Tukeudu siihen. Fuck. Tu tänne. Ei muija mahu tänne. Mahtuu, ota takapenki. Ei se mahdu tänne se muija. Mitä vittu, mei poraa joku saatana liekin heiti jostain taivaalta. En tahdo sytyttää.
maailmaa palamaan. Haluan vain... Apua! Frappu! Parvekkeelta ruskentuvaa niskaasi. Väistit mikä kusilla. Ja arvaan et murehdi. Tätä en. Onks täs muka split screeni? Läski prinsessa. Tässä on play with yourself. Hei, tos pelis mä oon hyvä. Mä oon tota kauan. Älkää blokka. Ai minne? Juoksu tehty! Kärjää sen saatan! Abandon ship! Puolasta täältä! Se me sydäntä tässä. Ei! Otta! Help me! No! No, I don't wanna die! Yeah! Yeah! Fucking team play for the win!